Joo, tähän alkuun, niin tämä jos joku osuisi tämän bannerin tehdä uuden. Ja tämä, että sinä lukisi tarinoita kiuruvedeltä. Tai pottukoira, kiuruveden lordi. Semmonen olisi hyvä. Kiuruveden lordi. Tai uusi tuo kuitenkin, kun en minä ennen Islamissa asu, niin minä olen kiuruvedellä nyt. Kiuruvedeltä. Niin. Semmonen. Siinä on muuten työtakki nyt, niin on komia. Katsokkeepa, kun on komia. Siellä on pottukalasta. Pottukalasta ja etupuolella on pottukalasta ja tätä kalastuspukuhan saapi. Se on Airflon tämä Air Max, vai mikä tämä olikaan nyt, niin. Sitten siihen tullaan tämmöset henkselihousut. Kansa kestää vettä tuulta. Siellä on kansa housussa. Housussa pottukalastaja. Se ei siis siinä mikä myynnissä on, niin siinä ei siis ole näitä, vaan nämä omia itse painotettu nämä tänne, että omat painotukset. Mitäs muuta vielä tähän? Niin sehän minun piti näyttää, kun minä hommasin tuo kunnon telekkari. Telekkarin kun MM-kisat. Pistä päkkiä hiljemmalle tuo. Kuttu telekkari. Siinä on 65 tuuma 4K-telekkari. Värissä tuo ruutukukka. Halla. No neppäs Halla-aho sinne. Sieltä tuli toinen. Niin. Entisen telekkariin tuli semmosia viiruja varmaan. Lapset, tuossahan tuo entinen on. Se oli tommonen 32 tuuman, niin rupesi semmosia viiruja tulemaan, niin piti hommata uusi telekkari, niin otti kerrallaan sitten tommosen 65 tuuman, niin sitä on kyllä hyvä katsoa MM-kisoja, kun vittu on niin iso sen ruutu. Tai ei tuo kyllä niin iso ole kuin mitä mulla oli silloin joskus alkuaikana, kun minä aloin tupaittamaan, mulla on videotykki, niin se oli 120 tuumaa. 120 tuumaa Full HD:nä, niin se on kansa huluppee kahto. Huluppee kahto! Ja. Mitäs muuta? Niin tosiaan tuo banneri, kun joku osaisi tehdä sen, niin Kiuruveden Lordille uuden bannerin, niin olisi hyvä. Ja sähköpostiin pystyy pottudokmiukuma.gmail.com niin laittamaan. Laittamaan sitten, jos on väkeritty. Ja sitten kahtoo, että se koko oikein, että soppii siihen, että ei ole mitään. Ja mielellä ei millä paintilla tehty. Ja sitten, että tämä olisi järkevän näköinen. Niin. Ja. Mitäs muuta? No eipä ole kytten mitään. Sitten on tosiaan yhdet messut vielä jäljellä. Parkano erämessut. Se, että mä 9.6. olisi Parkanossa. Parkanossa sitten nämä. Erämessut. Että siellä sitä sitten nää. Että siellä sitä voi tulla sitten vielä jutuille, että sitten ei tänä vuonna olekaan sitten messuja ennen. Että minä olen kaikissa noissa isommissa messuissa sitten mukana ollut, että veneen messut ja kaikki erämessut ja tämmöiset. Niin.
semmoisessa on aina pyörinyt. Ja tuota, ei sinne mitään. Mutta täytyy sanoa, niin kuha nyt on kyllä tämä kaas, niin ei ole monen vuotta enää huonosti alkanut kalastuskaas. Että on nimittäin kala ollut tiukassa. Tosin nyt ei minä nyt ole koettanutkaan, kun oikeastaan nyt täsmä jikkaista on, että isomman kalan perässähän minä olen tässä alakukauden periaatteessa ollut, että sitä jackpottia koettanut, kun se on paras aika suoha tämä alakukaas, se iso kala, niin kuha tai tämmöinen, niin täsmä jikkauksella on jahannut sitä, mutta ei se helppoa ole. Ei se helppoa ole. Mutta nyt ei ole järvellä, ei ole kuhaa ollut, se ei ole ollut niin kuin niillä samalla paikalla, millä se niin kuin vielä. Ei ole vielä tullut sinne niin sanotusti kesäpaikalla, että mitä minä olen löytänyt niitä muutamia pikkukuhia saanut, niin ne on ollut aika matalalla. Että. Mutta sitten jossain vaiheessa ne tullut tuonne sitten semmoiselle kesäpaikalle, missä ne on. Niin. Mutta huomenna pitää lähteä yhdelle järvelle, niin uudelle järvelle sitten ahventa koettamaan. Välistä. Ja sittenhän mulla on ensi viikon torstaina on muuten sitten tullut kansan mielenkiintoinen jakso. Pop tulee jos tuota. Tai kyllä sitä tullutkin jonkunlainen jakso, mutta lähettää sitten yhden henkilön kanssa kallaan ja katsotaan mitä siitä tulee. Että kaikkea mielenkiintoista on luvassa. Ja sitten pitäisi käydä tuossa tuolla perhokalassa tuolla Leppäsen koskelle erävariksen kanssa jossain vaiheessa, niin vähän perhohommia, lissejä ja tämmösiä. Ja sitten on kaikkea muutakin mielenkiintoista, että mullahan on nyt tätä testattavata on jo sanottaa näin, että jonkun verran. Laskinko minä nyt, että mulla on 28 pakkia testattavata, että 28 pakkia testattavat. Mutta minä vähän nyt, vaikka tämä nyt ei kalastuskanava olekaan, niin kuin minä olen kaikille sanonut, niin vaikka mulla on kaksi erillistä kanavata, niin täälläkin puolella minä saatan näyttää, koska minä vittu voin. Koska minä olen lordi, minä päätän mitä minä teen näillä videolla. Näytänkö minä tällä kalavehkitä vai en? Minä päätän. Et sinä sillä ruudun toisella puolella. Sinä katsot ja minä päätän. Niin tuota. Niin mulla on tästä vähän näytän, niin vähän tuota tämmösiäkin vähän legendaarisia nyt, katsokaa nyt. Näitä löytyy ihan legenda finnospuunia. Löytyy. Kaikkea tämmöstä ja sitten tietenkin jerkkiä. Ja mitä tälle kaavelle esimerkiksi rapaloita, niin tämä rippiräppi. Tämä on kuulemma ahvenelle tämä rippiräppi niin kovaa. Voi vettä tai heitellä. Näitäkin on vaikka minkä värisiä. Tässähän näitä näkyy. Rippiräppi. Tämmösiä kasat testailla. Rippiräppiä. Ja ihan pikkujerkkiä löytyy. Minnospuunit oli tosiaan siinä. Ja sitten on kaikenlaista kanssa popperia. Popperia, mitä koetellaan. Mitä tullaan varmaan kanssa koetettua. Elikkä erilaisia näitä pintureita. Ja siinäkin on ahvenelle tarkoitettua peliä. Ja poppereita ja spinnerpaettia löytyy. On siinä pikku liippakki. Mutta siinä on vähän tämmöstä niinku jikien ohella tämmöstä perinteisempöä viehettä. Rapalata ja vähän pikku vaappua ja tuota
tai rippirepa, onko se nyt vaappu vai tuommoinen heiteltävä, miskä sitä nyt kuhtuisi. Ja sitten tietenkin just tuommoista perinteistä heitettävää, niin kuin minnospuuni ja näin, niin kaikkea tuommoista on kansanluvassa. Pitää katsoa, että miten sitä niinku mitenkä sitä sitten kerkii. Tuossa on vähän sitten, no enpä minä sano mitään. Ei paljasteta, ei spoilata liikkoa. Mutta tosiaan, niin, ja sitten mulla on